Tervetuloa Urpon läskiherkkuihin ja nyt tehdään laskiaispullia. Täällä meillä on vehnäjauhoja, sokeria pari desilitraa. Täällä on hiivaa ja sitten täällä on myös voita. Lisäkö nyt? Ota vaan se. Mä haluan leikkiä tässä. Hissan kanssa haluat leikkiä. Täällä meillä on suurin piirtein huoneen lämpöistä voita. Otetaan sitä parista grammaa tuohon noin valmiiksi. Sitä vähän kohta mikrotetaan, mutta näytätkö nyt tukille tätä. Sitten täällä on meillä maitoa, joka on 41 asteista tällä hetkellä. Ja sitten täällä meillä on uunissa on tämmönen metallinen juttu. Se oli vähän siellä joku lämpeämässä. Ja siitä tulee semmoista hyvää lämmintä. Katsotaan. Se on nyt, maito on 41 asteista. Nyt ole hyvä. Eli nyt sinne laitetaan sokerit sinne, 2 desilitraa. Sitten sinne laitetaan hiivaa. Ja sinne tarvitsisi myös laittaa suolaa vähän. Laitetaan sinne suolaa 1 teelusikka ja 1,5. Noin. Sinne laitetaan. Otetaan, mitä kissa tekee. Kananmuna. Täällä meillä apukokki leikittää. Otetaan, mitä kissa tekee. Kissaa. No se, joo, niin näkyy tekevä. Eli nyt sitten pistetään tätä vähän mikroon tonne noin. Annetaan se olla vähän. Niin, tässä meillä on 14 desiä vehnäjauhoja, jotka pitäisi tonne sotkea. Minä sinne sotkenun heti, kun olen saanut ton voin tuolta vähän paremmin tuolta mikrosta pois. Se on nyt sopiva. Se ei ole vielä yhtään sula. Mutta sitten tätä ruvetaan vaan tätä hiivaa seosta, niin tää on nyt käden lämpöistä. Niin, tätä ruvetaan alustamaan ja katsotaan, että mitä tässä tapahtuu. Tänne pitäisi nyt saada sekoitettua. Kissa tekee. No, kissa leikkii sinun kanssa. Tää pyöli kissa. Niin. Eli tänne sitten näitä jauhoja. Miksi kissa pyöli? Kissa on vähän höntti. Noin. Laitetaan sinne nyt puolet noista jauhoista ensiksi. Tästä pitäisi sitten meidän alustaa taikina. Ja kyllä sinne noita jauhoja vaan tuntuu uppoavan. Ja äiti! Laitetaan. Äiti! Laitetaan. Äiti! Melkein äiti, missä sä oot? Äiti on tuolla takana. Ja siellä meillä apukokki on, joka on suostunut siihen, että hän maistaa tätä taikinaa jossain vaiheessa, kunhan se on valmis. Eli tätä vaivataan nyt niin kauan, että tästä tulee semmonen käsistä irtoava pullataikina ja sen jälkeen tää laitetaan vähäksi aikaa kohoamaan. Sinun käsi likaisee. No niin on. Ja sinne laitetaan nuo loput jauhot. Ja täältä otetaan sitten tätä voita tässä vaiheessa vähän avuksi. Tähän ei kaikkea laiteta vielä, mutta nyt tätä ruvetaan sitten oikein tosissaan työstämään tätä taikinaa. Ja palataan siinä vaiheessa, kun tämä rupeaa näyttämään pullataikina. No niin, nyt tämä on semmoista, että tämä irtoaa käsistä. Ja me on maistettu tätä apukokin kanssa pari kertaa ja todettu, että aika hyvä taikina on. Eli jos tämä kohoo, niin tästä tulee hyviä pullia. Jos tämä ei koho kunnolla, tästä tulee makeita kuivia sämpylöitä sitten. Ja näin me on saatu se tähän hommaan näin. Ja sitten me laitetaan tää, no niin, sieltä apukokki. Haluatko ottaa vielä maistia? Sieltä minä se olen. Joo, lyö vielä toisen kerran. Sillä lailla. Kissan kuva. No niin, kissan kuva, se on hyvä, kun siihen piirrettiin kissan kuva, niin tulee hyvä. No niin. Ja onko tää, ei se ole kuuma.
laitetaan tuohon hellalle, se on suurin piirtein lämmin paikka, niin laitetaan se siihen kohomaan. Ja tuolla on joku laittanut kännykkänsä vähän huonoon paikkaan, niin laitetaan siihen liina, ja se ei riitä, niin laitetaan siihen vielä toinen liina päälle. Laitetaan siellä sen kohota nyt niin kauan kuin kohoa. Varmaan semmonen ainakin puoli tuntia, tunti, jotain semmoista. Se kohoo nyt siellä tuolla alkuun. Siitä tulee iso siitä taikinasta. Se kasvaa siellä. No niin, ja nyt sitten taikinamaistelut sikseen ja vähän siivotaan tässä. Ja kohta katsotaan, mitä taikinalle kuuluu. Katsotaan, onko tää yhtään kohonnut. On se vähän ehkä kohonnut, mutta ei mitenkään ylenpalttisesti, mutta tuskin se siitä hirveästi kohokkaan. Otetaan se tänne ja leivotaan vähän siitä pullia. Pistetään tuohon vehnäjauhoja. No siksi kun hukki tarvis. Otetaan siitä nyt puolet. Puolet ensi hätään. Mitä toi? Mitä täällä tapahtuu? Puolet ensi hätään ja leivotaan siitä vähän pullia. Noin. Nyt ruvetaan tästä tekemään tämmöistä. Mä teen kissan kuva. Joo. Niin. Eli tästä me pitäisi nyt jonkunlaisia pullia saada. Hierotaan tästä niin kuin näin ilmat täältä pois jostain syystä. Tämä voisi kai tehdä ihan suoraankin uuniin, mutta otetaan sveitsi sitten täältä. Mulla ei ole semmoista hienoa leikkuria, millä leikeltäisi pullia. Hei. Kukki tekee pullia nyt. Sä minäkin teen. Saa. Kukki leikkaa sulle tosta. Niin, tosta teet pullan. Noin. Noin. Ja siellä meidän apukokki. Sinä pesit just kädet, niin ei haittaa. Ja sitä paitsi nää menee uuniin, niin ei haittaa paljon muutenkaan. Kyllä siellä kuulee. Kaikki bakteerit kuolee siellä uunissa. Ihan noin vaan. Eli tässä me nyt pyöritellään nämä pullat apukokin kanssa ja ei olekaan, apu kokeillaan Jani ja kissa. Jani kissan kanssa. Niin, Jani kissan kanssa pyöritellään näistä tämmösiä. Katsotaan mitä tulee. Palataan kohta asiaan, niin näette mitä näille seuraavaksi tehdään sitten. Niin ja tässä sitten tulee viimeinen pallero tästä. Ja Jani teki tommosen kissajutun. Laitapa se tuohon nurkkaan. Katsotaan minkälainen tulee sitten Janen omasta kissapullasta. Miten sille käy siihen? Noin. Hyvä, se on siihen. Ja sitten laitetaan siihen vähäksi aikaa peitto päälle. Noin. Ja annetaan niiden kohota ja sitten jossain vaiheessa niin. Sitten ne tuolla munalla voidellaan ja laitetaan sitten tuonne uuniin. Mutta nyt tehdään toinenkin peitto. No niin, tässä annettiin pikkasen ehkä kohonnut ja tässä kerätä koko päivää odottelemaan näitäkään. Niin, tässä meillä on kananmunaa, niin sivellään nämä kananmunalla. Noin. Tähän voisi laittaa kai raissokeriakin, tai tavallista ei mulla ole. Näistä tulee laskiaispullia, niissä ei välttämättä tarvitse. Tästä tulee nyt jo, tuntuu siltä, että tämä ei ole ihan kaikki onnistuneen pullaoperaatio. Voi olla, että näistä tulee loppujen lopuksi. Näistä saattaa tulla korppujauhoja. Mutta onhan se pullalle hyvä elämä sekin. Ja tehdään sille, että nyt ne on voideltu tuolla lailla hyvin, niin otetaan kumminkin täältä vähän tavallista sokeria siihen. Oho, tässä sokerissahan siinähän on reikä tuolla pohjassa, ilman kun sieltä tuleekin niin mukavasti. Pistetään vähän näihin sokeria tässä vaiheessa päälle. Noin. Tämmönen on käytännöllinen, kun on pohjassa reikä sokeriastiassa, niin sieltä on hyvä ripotella sokeria. Tyrkätään nämä uuniin nyt.
tuonne keskitasolle varttitunniksi ja katsotaan, mitä niille siellä tapahtuu. Ja kun ne on tuolla uunissa ne pullat nyt, niin tässä vaiheessa voidaan sitten käyttää tämä odottelu aika hyväksi. Ja pistettiin sinne kuuhukermaa 2 tisiä ja tässä mulla on vattaan. Ja sitten vattaan tästä kermavahdon. Eli näkyy niin. Ja käsin saa harvoin vatkattua voihin tätä kermaa. Niin pistetään sinne vähän sokeria ja sekoitetaan näin, niin meidän laskiaispulla juttu kyllä tulee. Maistetaan sitä. Ei ole kovin makeeta, mutta siihen voi lisätä sokeria, jos haluaa, mutta kerma on itse asiassa aika hyvä. Ja laitetaan tää jääkaappi, sitten odottelee noita kullia. Kyllä siihen vähän vielä sokeria päälle. Noin. Eli tämmönen on kermanvatkaushomma. Siinä ei kauan nokka tuhis. Ja palataan taas kohta. Sitten voidellaan nämä toiset pullat tässä. Kun nääkin on aavistuksen mukamas kohonneet. Mutta itse asiassa tuolla uunissa noin pullat näyttää paljon paremmilta kuin minä oletin. Toivottavasti ne ei pala siellä. Tässä kun mä räiskyttelen tätä kananmunaa näille. Ja näistä minulla oli tarkoitus, että osasta mä teen näitä, teinkin niistä se voisi ilman pullia. Otetaan täältä vähän voita. Ja sehän tapahtuu vaan näin, että otetaan, oho, tulipas iso, painetaan sinne tuonne voisilmä. Noin, pistetään vähän pienempiä. Tehdään näitä vaan pari. Tonne. Noin. Tää on kyllä, tää on semmoista leipomista, että onnistuu keltä tahansa. Noin. Ja tehdään vielä yksi tuosta. Katsotaan, että minkälaisia näistä tulee. Voisilmäpulli ainakin, niin pitää laittaa vähän sokeria siihen voin päin. Oho. No niin. Tolleen vähän reilummin. Noin. Ja pistetään näihin muihinkin vähän. Noin. Vähän reilummin kuin tuohon edellisen satsiin. Sillä lailla. Ja sitten. Pestä palaa jo. Ne kuulemma palaa jo siellä, niin vaihdetaanpas setit. Niistä tuli aika ruskeita. Noin. Ja toinen satsi sisään. Noin. Ja näitä annetaan jäähtyä vähän aikaa, niin kun maistetaan, pistetään liinonille päälle. Ja sillä lailla. Ja sitten otamme tästä pullan. Ja tästä tehdään se laskiaispulla leikkaamalla tästä. Leikkaamalla varovasti. Tää on vielä kuuma. Leikataan varovasti tää hattu niin sanotusti pois. Sitten tuolta otetaan vähän tuota sisusta, joka on melkein kypsää. Noin. Sinne levitetään maltillisesti hilloa. Noin. Ja sitten kermavaahtoa sinne laitetaan reilusti, koska kermavaahto kuuluu tähän erittäin olennaisena osana. Ja näin. Tästä tulee sitten tuonne mummolle, vaimolle semmoinen maistiaisjutturi. Noin. Ja siitä voi ottaa sitten kuvata videon siihen. Niin pidetään tässä tauko ja kohta maistetaan itse. Sitten tulee tämä meidän oma maistiaspullo ja se me tehdään tälleen raakasti näin. Vähän laitetaan hilloa. Noin. Ja noin. Ja tänne on uponut jotain lusikka tänne kermavaahtoon. Kermavaahtoa laitetaan siihen noin. Ja sitten tehdään makutesti. Näin. Katsotaan, laskiaispulla ikinä. Tosi hyvä. Ei.
siellä niitä tulee lisää. Eli jos Burpo osaa, osaat sinäkin ja todennäköisesti paljon paremmin, tilaa kanava. Ensi sunnuntaina tulee taas todellista käskiherkkua.